juutalaiset niin odottaa tätä vapautuksen päivää. Eikö niin? Kun François on täällä myöskin puhunut näistä kalastajista ja metsästäjistä, että ensin lähdetään kalastajat kalastamaan ympäri eri maailman kolkkia juutalaisia omaan maahansa. Ja sitten päästetään metsästäjät irti. Aivan samalla tavalla kuin ennen maailmansotia, ennen kuin näitä keskitysleirejä ja juutalaisia tapettiin, niin lähetettiin ensin kalastajat kalastamaan heidän kuin pelastuksensa, että lähtekää pois sieltä. Toiset lähtivät ja useammat jäivät. Metsästäjät lähtivät sitten heti tilalle. Me eletään tämmöisiä merkillisiä aikoja. Täällä tapahtuu aina jännittäviä asioita, ettei tiedä millä tavalla Herra puhuu meille. Mutta tuossa Herra muistutti jostakin asiasta, kun mä ajattelin, että mitä sä haluat nyt oikein niin kuin 2 sanalla sanoa tälle joukolle. Niin tuli vaan tällainen sano, että sano niille, että ootko sä hillos vai tuli. Eihän meitä tuhkalajakson luotu, eikö niin? Vaan meidän pitää todella palaa, eikä olla hilloksia. Ja tuli mieleen näitä vanhoja herätyksen mestareita. Mä rakastan lukea vanhoista herätyksistä, koska se laittaa mun sydämeni oikein niin kuin pumppaan. Jees, missä me oikein ollaankaan menossa. Ja kaikkein tutuin on tietysti Seymour, tämä Azusa-kadun näitä julistajia. Ja hän oli mustaihoinen ja jopa sairastunut, mutta kaikkia yhteiskunnan normia vastaan hän aloitti julistaa evankeliumia, kun hän tuli uskoon. Hän halusi jopa raamattukouluun, mutta silloin oli nämä erilaiset rotusyrjintälait voimassa, eikä häntä päästetty raamattukouluun, mutta hän oli niin janoinen, että hän pyysi, että saanko minä edes siellä luokkahuoneen ulkopuolella, oven toisella puolella kuunnella Jumalan sana ja oppia. Kuinka moni meistä olisi näin nälkäinen ja häntä pilkattiin ja haukuttiin, niin siitä huolimatta hän kuunteli oven raosta. Mutta Jumala palkitsi hänen uskollisuutensa. Hän oli herätyksen alkutekijä. Wow! Herätys on alkanut aina yhdestä miehestä tai naisesta. Ja se voi olla, että tässäkin salissa on koolla niitä miehiä ja naisia. Ei tarvitse kuin yksi, joka lähtee tuonne kadulle, teille ja aitovierille ja alkaa julistamaan siellä Jumalan sanaa. Ja herätys lähti Suomeen siitä. Ja nyt on aika, koska ajan merkit alkaa täyttämään. Mä vieläkin uskon, että Suomi saa herätyksen. Me ollaan erityiskansa. Ei ole muita sen näköisiä kuin me ollaan. Me ollaan totaalisesti erikoisia. Eli meillä voi olla nykyisin paljon pienimpiä esteitä kuin täällä Seymourilla oli. Ja ehkä muiden mielestä se oikea ihoväri, niin kuka sitä tietää. Niin eihän teillä ole mitään esteitä lähteä julistamaan Jumalan sanaa. Me ollaan nyt niin täynnä pyhää henkeä ja tällä seminaarissa saatu yhä enemmän ja enemmän. Ja toinen esimerkki on tämä Evan Roberts Daysin herätyksestä. Ja Evan alkoi tämän julistajan uransa jo nuorena ja hänellä oli polttava halu nähdä Jumalan ihmeitä. Eli hän teki kaiken sydämestä. Ja Evanin kaikki ystävät oli niin hermostuneita, kun Evan halusi aina rukoilla ja rukoilla. Hän rukoili liian äänekkäästi. Niin Evanin ystävät ja oma kirkkokin oli huolissaan hänestä ja olivat aivan varmoja, että tämä Evans oli sairastunut niin sanottuun uskonnolliseen maniaan. ja se laittaa vaan sieluja pois seurakunnasta eikä tuo. Mutta hänen sydämensä palo herätykselle. Ja mä oon tästä kirjoittanut muutamia asioita ylös, koska Eevani on ollut tämmöinen hiljainen hyssyttelijä. Me suomalaiset ollaan yleensä aika tämmöisiä pikkuhiljaisia hyssyttejä, paitsi silloin kun me innostutaan, niin ei löydä kyllä suomalaisen vertaisia. Mä luin jostakin vanhasta julkaisusta lestairolaisten vanhoista herätyksistä, kun heillä oli näitä telttakokouksia, niin ne saivat näitä, miksikä te hypetyksiä, liikutuksia, hurmuksia, no se on liikutuksia. Olivat niin liikuttuneita, että ketterästi kun oravat sinne telttapallon yläosaan kiinnistyvät. Ja olivat niin liikutettuja siellä. Niin meidän pitäisi olla kaksin verroin, koska me tunnetaan elävä Jumala ja elävän Jumalan tuli ja pyhä henki. Niin en mä usko semmoiseen liikutukseen, että me ollaan niin liikuttuneita. Ettei me liikuta mihinkään.
Jumala on antanut meille kehon ja antanut kehon liikkeet. Niin ylistetään Jumalaa oikein niin kuin koko keholla, niin kuin Davidkin teki. Ja erään kerran hän saarnatessaan totesi tällaisen lauseen, ja mä annan sen niin kuin teille, että minä olen ojentanut käteni ja koskettanut liekkiä. Ja minä oikein palaan, että mä odottaisin niin kuin sitä Jumalan tuloa. Hän oli koskettanut Jumalan tulta. Ja sanoi, että minä en voi olla vaiti, minä en voi olla julistamatta Jumalan sanaa, kun tuli palaa minun kädessä. Ja siksi hän julisti. Tuli palo hänen sydämessä ja tuli palo hänen kädessänsä. Ja hän todella tunsi tulen kehossaan. Että tarvittiin vain yksi mies Walesista, joka asettui uskovien kylmiä rintamia vastaan ja koko alue syttyi tuleen. Tarvitaan vain yksi mies täältä, yksi mies sieltä Suomen osasta ja yksi täältä Suomen osasta, niin tuli syttyy Suomessa. Monia semmoisia pesäkkeitä, tulipesäkkeitä ja sitten ne yhtyy ja Suomi palaa. Eikö niin? Me ollaan niitä tulen sytyttäjiä. Koko Wales sytytettiin ylös taivaaseen. Mutta sitä ennen 13 kuukautta Evans etsi Jumalan tahtoa. Hän huusi ääneen. Ja naapurit valitti, koska talot olivat vissiin vähän toisella tavalla rakennettuna, vähän huttanoita, kun Evanin ääni kuului kaikkialle. En tiedä, miten nykyisin kävisi sitten, että saadaan mennä häätö naapureiden puolesta. Mutta mä uskon sen myöskin, että tuli alkaa palaa Jumalan omien sydämessä, ettei me enää olla vaan hiilloksia. Ja jos sä oot hiillos, niin sytytä itsesi palamaan. Mä yleensä kierrän tuolla Tyynen-Valtameren saarelle, mä tykkään kiertää siellä. Koska kun he syttyvät palaamaan, niin he ovat sitten tosissaan. Se on ihana nähdä naiset siellä Kaislahameissa vetää Jumalalle kunnia, kun on niin ei tukevia, kun tarkoitan siis niin kuin horisontaalisesti laajapinta-alaisia. Näin kauniimmin sanottuna. Niin se on kiva katsella, kun he ylistävät siellä ja sitä saattaa kestää tunti toistakin ja he hyräilevät näitä polynesialaisia lauluja, niin se vie aivan niin kuin sinut mukaan. Siis sä et huomaa, että sinäkin menet siellä ihan samaa rataa. Et he ylistävät kehollaan, eivätkä kysy, onko tämä sopivaa vai ei. Että he rakastavat Jumalaa. Joka kerta, kun sä sanot Jeesus, niin se tapahtuu joku jyti. Ja he heti lähtevät julistamaan Jumalan sanaa ja kertomaan siitä naapureille, että he ovat löytäneet ihmeellisen asian, tämmöisen ihmeellisen Jeesuksen Kristuksen. He eivät istu tuppisuuna siellä majoissaan, vaan meidät on tarkoitettu julistamaan Jumalan sanaa. Ja Herra on väkevästi ilmestynyt siellä. Nyt tällä viime matkalla tapahtui sellainen asia, pastori sanoi, että täällä on eräs bisnesmies, hyvin varakas bisnesmies ja vitsiläinen. Ja hän tuli kysymään, tämä bisnesmies häneltä, että kun hänen bisnekset alkaa mennä nyt konkurssiin, että olisikohan teillä uskoville joku tämmöinen ratkaisu. Niin pastori sanoi, että no hyvä on, että jos hän tulee sinun asuntoosi, heillä oli iso talo, ja siunataan se. Hän oli hindu, ja hindut uskovat tämmöiseen talojen siunaukseen, ja hän oli jo pyytänyt omalta Jumalalta apua, mutta ei se Jumala mitään auttanut. Hän ajatteli, että jos tätä kristityillä olisi vähän parempi Jumala, että monilla hinduilla niin heillä on miljoinakin Jumalaa, mutta kokeillaan kaikkia. Ja tämä pastori lähti sinne ja hän meni joka huoneen läpi. Ja kun hän tuli yhden suljetun huoneen ovelle, niin hänestä tuntui, että siellä on jotakin. Ja hän sanoi, että miksi tämä huone on niin kuin lukittu, että enkä mä voi mennä sinne. Ja tämä liikemies sanoi, että ei siellä mitään ole. Että siellä on vaan tyhjiä pakkauslaatikoita, että niitä tuotteita, mitä mä myyn. Että se on vaan niin kuin varastohuone. No saanko mä kuitenkin mennä sinne, kun hänestä tuntui, että siellä on jotakin. No hän sitten aukosi tämä bisnesmies tämän oven ja siellä oli pakkauslaatikoita, missä oli tuotettu tavaraa eri puolilta Aasiaa. Ja kun hän katseli sitä, niin yhtäkkiä huomasi Buddhan kuvan siellä. Kaikissa laatikoissa oli Buddhan kuva. Ja hän sanoi, että siinä se on. Sinulla on niin monta Jumalaa, että nämä laatikot jo häiritsee tätä. Etkö voi heittää niitä pois. Ja hän sanoi, että oikeastaan mä tarvitsen niitä. Ja hän sanoi, että kumpaan sinä tarvitset enemmän siunausta vai näitä Buddhan kuvia. Ja siellä oli laatikossa jotain Buddhan kuvia, mitä he myöskin myivät. Niin no hän hävitti sitten ne, mutta ei hän niinku vielä uskoon tullut. Ja hän sanoi, että nyt meillä on vierailija sieltä Australiasta, että tulepa nyt sinne seurakuntaan ja kuulemaan, mitä Jumala sinulle sanoo.
Ja niin he sitten tulivat vaimonsa kanssa. Ja minä en tiennyt tästä tapahtumasta yhtään mitään. Kaikki ihmiset olivat ihan vieraita mulle. Ja siinä lopussa, kun mä siunasin näitä fitsiläisiä, ja siellä oli muutama hindu myöskin siellä joukossa, heidät hän tuntee näistä kauniista mekoista, mitä heillä on, niin tämä pariskunta tuli eteen. Ja pastori jäi sinne kiinnostuneita seuraamaan, mitä heille tulee. Ja yhtäkkiä Jumala vaan alkoi puhumaan hänelle. Ja Jumala puhui hänelle menneistä. Ja sanoi, että sulla on ollut tämmöistä ja tämmöistä, ja että siunauksia ei ole ollut sinun elämässä. Mutta se suurin siunaus, minkä sinä voit koskaan saada, on nyt Jeesuksen Kristuksen tunteminen. Muuten sinulle ei mitkään hommat onnistu. Ja Jumala paljasti jotenkin asioita hänen menneisyydestään. Ja hän katsoi minua ihan järkyttyneenä. Ja että miten tuo ihminen voi tietää. Ja niin kuin arvioivasti. Ja mä sanoin, että elä sinä sitä katsoa, että mitä tässä tulee, vaan ainoastaan Jumala tietää sinun asiasi. Että minä en ole koskaan sinua nähnyt. Ja tämän profetian ansiosta hän meni sanomaan pastorille, hän soitti seuraavana päivänä pastorille, hän silloin ei niin jättänyt elämänsä, että kyllä se nyt niin, että kukaan ei voi tietää näitä asioita muuta kuin Jumala. Että siitä se hänen epäonnensa johtuu. Ja hänelle tuli niin kiire, että hän sanoi, että käske se nainen että hänen talonsa, käy se hakemassa. Ja pastori tuli ja haki minut ja siellä oli se perhe odottamassa. Mä annettiin sitä synnin päästö hänelle. Hän jätti elämänsä Jeesukselle ja hänen perhekuntaansa. Ja selitettiin nopeasti, mitä tässä tapahtuu. Ja niin, puhuttiin sitten vielä näitä kasteista ja kaikesta. Ja mä ajattelin, että se siinä tapahtui. No mikä estää minua kastamasta nyt? Se oli vähän kuin kriippus. Mä sanoin, no en minä tiedä kastepaikkoja täällä. Niin pastori sanoi, no mennään tuonne merelle. Ja niin me sitten mentiin merelle ja pastori otti sitten hänet ja he kävelivät sinne sitä matalaa kohti ja menivät sinne merelle. Ja niin mies kastettiin ja hän tuli uskoon. Eli Jumalan kaikki lahjat on tarkoitettu palvelemaan myöskin uskosta osattomia. Ettei me vaan semmoisessa omassa piirissä kokoonnuta ja että Herra haluaa sinulle hyvää, mutta Lyyli Tuppuraiselle ei. Et yksi mies saa aikaan herätyksen. Nämä sitten tuovat muita hinduystäviä. Koska he näkevät sen Jumalan pelastuksen ja he näkevät, että tässä on jotakin muuta. Ja Jumala välittää uskosta osoittamista. Ja mulla oli erässä muslimiusko, ei hän ole niinku uskossa, mutta siis niinku muslimiuskossa oleva perhekunta, tällainen kaveri, joka hänen ja hänen vaimonsa, nuori pari, niin heillä on vähän niin kuin Romeo ja Juliet tarina. Siellä hindu-uskovat ja muslimit, niin niillä ei ole mitään tekemistä toinen toistensa kanssa, niin kuin ei myöskään fitsiläisillä ja hinduilla. Mutta joka tapauksessa he sattuvat samaan lukioon, niin he rakastuvat siellä jo toinen toisiinsa. Ja tämä oli ennen kuulumatonta, koska siellä on isot rajat näillä uskontokunnilla. Ja he salaa alkoivat sitten tapailla toinen toistansa ja päättivät, että he haluavat mennä naimisiin. Joku oli kuitenkin kertonut sitten tälle hindutytön vanhemmille, että nyt on tytön asiat hullusti ja aikoo muslimin kanssa mennä naimisiin. Ja tytön vanhemmat hermostuvat tästä, he ottivat tämän tytön, heillä oli just tarkoitus karata ja mennä rekisteritoimistoon ja vihkiä itsensä. Niin vanhemmat saavat tämän tietoonsa, ottivat tytön kiinni ja veivät jonnekin semmoiseen paikkaan piiloon ja sulkivat hänet yhteen huoneeseen, ettei hän päässyt pois. Ja 2 kuukauteen tämä nuori muslimikaveri, Aziz on hänen nimensä, ei tiennyt, mihin hänen morsiamensa oli laitettu. Ja hän rukoili tietysti omaa Jumalaa, kun mä ajattelin 6 kertaa ja kuinka monta kertaa niitä nyt onkaan. Ja sanoi, että Herra, mä haluan hänen rakkautensa vaan niin kuin syveni. No sitten oli eräs uudesti syntynyt uskova, joka sattumalta meni erään perheen luokse ja huomasi, että mitä tuolla huoneessa, kun siellä tytön naama kurkisteli. Ja hän sai tietää tämän tapahtuman, ja koska hän oli uskova, niin odotti, että tämä perhe lähtee pois ja alkoi välittämään näitä rakkauskirjeitä sitten heille. Ja pelasti tämän tytön sieltä vankilasta, niin että he pääsivät rekisteritoimistoon ja naimisiin. No miten minä tähän sitten liityn? Mä sain majapaikan erään ystäväni luona Fitsistä ja hän sattuu olemaan niin kuin taloudenhoitajana siellä. Ja mä aloin kertomaan näistä Kristuksen asioista hänelle. Ja kuinka nuoret on innostuneita Kristuksesta, jos ne tietää, että jotakin tapahtuu.
Niin siinä jäi kuule kaverin siivoamista, hän oli siivoamassa siellä. Niin musta istui siihen jalkojen juureen, niin minä kerron hänen silmänsä paloivat, kun hän kuunteli, mitä vielä, mitä. Mä kerron ihmeistä hänelle. Niin kuin Raamattu sanoo, että kertokaa ihmeistä ja hänen suurista teoista, voimateoista. Hän istui 2 tuntia mun jalkojen vuorossa, että onko Jumala ihan tommonen noin. Vasta kyllä, Jumala on tommonen noin. Ja tekee näitä ihmeellisiä ihmeitä. Ja mä niin kuin viikon hänen kanssaan oli, ja joka päivä mä puhun hänelle niin kuin Jumalan sanaa, mutta joko tulee uskoa, joko tulee uskoa. Ja no, mä oikein tiedän vielä. Mä nyt oikein tiedän vielä, että mä haluaisin palvella kyllä sitä Jumalaa, mitä sinäkin, joka tekee jotakin. Mutta hän oli epäröivä. No, mulla oli Suvan kaupungissa sitten niin kuin toisella puolella pitsiä 5 päivän kokoukset. Ja mulla oli vuokra-auto, että kyllähän itsekin pystyin sinne ajamaan. Mä keksin sitten juoneen, miten saada hänet kuuntelemaan Jumalan sanaa. Ja mä sanoin, että kun minä menen sinne, niin tule hakemaan minut sieltä. Mä jätän auton sinulle, mulla oli toinen kuljetus sinne. Ja tulepa hakemaan minut aikaisen, mä haluan aikaiseen lähteä siitä majapaikasta. 10 aikaa aamulla, koska 10 aikaa kokous alkoi. Ja hän sanoi, että joo, mutta älä ole sitten myöhässä, että mä haluan jäädä sinne kenenkään vaivoiksi pitkään aikaa. Ja itse asiassa tämä majapaikka oli massiivisen iso talo ja siellä alakerrassa oli kirkko. Ja kun kokous alkoi, niin siellä oli paljon nuoria koolla ja se oli ihan täynnä. Mutta mun silmäni ei tavoittanut sitä kaveria. Ja mä ajattelin, että johan se mulle kettutempun teki, kun ei tullut. Ja kokous oli meneillään. Ja no nyt mä otin ihmisiä sinne siunattavaksi. Ja kun mä siunasin ihmisiä, niin mä tietysti katson, mä menin sitä jonoa eteenpäin. Yhtäkkiä mä näin tutut urheilutosta. Ja mä katsoin, niin siinä hän seisoi ja hän hymyili mulle, että tulinpa sittenkin. Hän oli ollut jossakin siellä takaosassa. Ja mä sanoin sitten, että ja sitten hän sanoi, että kuule Anne, mulla on tosi vakava asia sulle, että mulla on todella, jotakin on sattunut. Et ennen kuin lähdetään tästä ajamaan, niin hän haluaisi joku kysymyksen kysyä sinulta. Ja sitä ennen kuin mä olin lähtenyt tälle Suvan retkelle, niin hän oli tullut mulle uskoutu erään asian ja hän sanoi, että hänen vaimonsa on tullut raskaaksi, ihan nuori pariskunta. Hänen vaimonsa on raskaana ja heillä ei ole varaa sitä lasta ottaa vastaan. Että hänen työnsä, hän saa työstä hirveän pientä palkkaa ja he ei yksinkertaisesti elä sillä palkalla. Että hän menee ostamaan tiettyä yrttiä, nämä itselläiset käyttää parantumiseen ja kaikkea niin kuin tiettyjä yrttejä, tai sitten ne menee poppamiehen luokse, joka sekoittelee niille jotakin, niin hän ottaa tätä yrttiä ja juottaa vaimolle, niin se lapsi tulee ulos. Ja kenenkään ongelmat eivät todellakaan minulle, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, että en mä voi niihin puuttua. Jokainen tekee omassa elämässä niin kuin tekee, eikö niin? Ja varsinkin, jos on uskosta osattomasta kyse, niin en minä voi kenellekään sanoa, mitä ne tekee. Mutta jotenkin yhtäkkiä mulle tuli aivan sellainen niin kuin voima. Ja se vaan purskahti nämä sanat mun suusta, niin mä sanoin, että jos sinä sen teet, tämä lapsi on oleva siunattu, niin sinä saat kirouksen sinun elämäsi. Ja se lapsi ei synny terveenä. Varokin tekemästä sitä, sillä tämä lapsi on Jumalan siunattu lapsi. Ja siitä tulee Jumalan työntekijä. Ja hän pelästyi ja sanoi, että mikään minä olen sinua uskomaan. Hän pelästyi todella, se tuli niin auktoriteetilla. Ja mä itsekin pelästyin ja mä ajattelin, että eikö olisi kiva, kun me naisihmiset yleensä vipsautetaan kaikenlaista suustamme. Että olisi keksitty semmoinen juttu, että semmoinen niin kuin sanarulla tulee suusta, niin sitten se yhtäkkiä painaa se nappi, niin se menisi takaisin. Ei tulisi koskaan perheyttä, eikö niin? Joku semmoista nyt ei keksitty kuitenkaan. Niin, no se asia jäi sitten siihen. Ja mä ajattelin, että mä nyt sitten menin pilaamaan tällä tavalla tämän niin kuin reputationin, tämän oman maineen. Eihän se mulle kuulu, mitä ne tekee. Just kun meni kaikki hyvin tässä evankeliumissa, niin mä sitten rupean aivan tämmöistä saarnaa hänelle pitämään ja hän pelästyi ja suhteet meni poikki. Ja joka tapauksessa oli kuitenkin siellä kokouksessa, kun me mentiin autoon, hän oli kuljettajana, niin sitten sanoi, että hän haluaa kertoa sulle nyt jotakin. Ja me istuttiin sitten siinä autossa ja hän sanoi tällaisen asian, että tavallisesti hän herää 5 aikaa aamulla, hän oli hyvä ahkera poika, tekemään puutarhatöitä ja he kasvattaa niin kuin kaiken aina itse ja niin päin pois. Mutta jostain syystä hän oli nukahtanut ja heräsi myöhään. Mutta vaimo oli herännyt siinä 5 aikaa aamuyöstä tekemään aamuateriaa. Ja kun hän heräsi, niin vaimo oli hirveän pelästyneen näköinen ja vapiseva. Hänen nimensä on Karisma.
hyvin semmoinen hentoinen kaunis tyttö, että minulla on tapahtunut jotakin, minä en tiedä, että minä olen niin hirveän peloissa. Ja hänen miehensä kysyi, että no mitä on sitten tapahtunut? Ja se kun ihan rauhassa hän teki aamuateriaa siinä, niin yhtäkkiä semmoinen massiivinen valkoinen olento, joka oli pitkä, se seisoi minun siinä edessäni ja minä pelastuin niin hirveästi. Ja se sanoi, että minulla on korkeimman Jumalalta sanoma sinulle, jos sinä sen teet, että sinä otat tämän lapsen pois sitä koulusta, vaan Jumalan lapsi ja siunattu lapsi, niin kirous seuraa teidän elämässäni. Varokin tekemästä. Täsmälleen samat sanat, mitä Herra oli sanonut mun suun kautta. Mutta tämä karisma, tämä lady, ei ollut kuullut, mitä hänen miehelle oli sanottu. Ja nyt tämä nuori muslimimies sanoi, että kuule Anna, nyt mulla on pulma. Mitä minä teen? Mä sanoin, jos et nyt tuota usko. Ja hän sanoi, että mikä se valkoinen olento oli? Mä sanoin, se oli taivaallinen enkeli. Ajattele, että jotkut uskovat koko elämässään ei näe enkeleitä. Niin sinua varten, sinun vaimoasi varten, teidän perhekuntanne varten lähetettiin tämä taivaallinen sanan saattaja. Usko se jo. Ja nyt on lapsi syytä. Eikö ole ihmeellistä? Ja tämän, mä kysyin sitten hänet, että oletko uskoutunut? Niin hän sanoi sen syntyisrukouksen kyllä. Ja sanoi, että joo, kyllä mä uskon, mutta varmuuden vuoksi kyllä sitten vielä sitä kumarttelee sitä rukousta. Mutta ei sun tarvitse 6 kertaa rukoilla enää. Mutta hänen sisarensa on tullut uskoon, hänen sisarensa mies on tullut uskoon. Ja Asisin isä on tunnettu noitatohtori Fitsillä. Ja me käytiin ajamassa hänestä yhtä sun toista henkeä pois, otti aika koville. Mutta hän on vapaa nyt ja hän on uskossa. Ja meillä oli tämmöinen tahtojen taistelu tämän perheen kanssa, on iso perhekunta. Tavallisesti kun sä menet kylään niin, ja rukoilemaan sairaiden puolesta, tämä on hyvä koukku, niin siellä on koko sukukoolla. Niin saat pitää minikokouksen ja saat julistaa niin kuin synnit anteeksi. Mutta tämän Asisin perhekunnan ja tämän noitatohtorin kanssa oli tosi vaikeaa. Heillä oli iso suku ja kaikki itkivät, kun mä julistin evankeliumia. Ja nyt viime kerralla ennen heidän pelastustaan, niin he oli hilkulla tulemassa. Mä olin just päättänyt mun kokouksen, niin eikö mitään ne pitkäliepeiset muffit oli nähnyt, että minä menin siihen taloon. Liepeet lepattaen ne ryntäs sinne talon pitämään islamilaista kokousta. Äkkiä naiset hunnutti itsensä ja miehet ryntäs sinne verannalle. Ja mä sanoin sitten naiselle, että ai tekin siis menette vielä sinne. Hunnut otettiin äkkiä pois ja ne jäi minun luokse, mutta ette varmasti mene sinne, että Jumalan voima on täällä. No miehet menivät kuitenkin sinne ja muffi piti sen puheensa, mutta ilmeisesti se oli kovin vaikuttava. Kun he tulivat takaisin, että siunaa sinä meitä. Eli sielunvihollinen lähettää aina omat agenttinsa heti kun siemen on kylvetty. Että mä käyn semmoista todellista taistelua aina siellä. Samoin kuin Tongasaarellakin. Minä ikinä mä menen, niin mormonit tulee mun perässä. Nyt mä oon sitten keksinyt, että minä ikinä mormonit menen, mä menen niiden perässä. Yksinkertaisesti. Kun mormonilla oli siellä kouluja, niin mä ajattelin, että no mitäs minä ainakin syrjäkylille laitan koulu, minä laitan sitten niitä sinne keskustaan, missä niitä on kaikki eniten. Nyt mä olen sitä koulussa siellä. Yksinäinen pieni koulu taistelemassa kaikkia niitä uskolla kovaltaisuutia vastaan, mutta hyvin menee! Hyvin menee! Jumala haluaa, että me mennään sinne maailman pimeimpiin paikkoihin, koska sinne minne kristitty astuu, valot syttyy. Me ollaan maailman valkeus. Me ollaan niitä Jumalan soituja, niitä ääniaaltoja, joista mä olen puhunut täällä. Me ollaan kirkkautta täynnä. Ja meillä on niitä supersankareita. Ihmiset etsii aina itselleen niitä teräsmiehiä ja hämähäkkimiehiä ja mitä kaikkea niitä onkaan, kun ne ei enää usko, että Raamattu on totta ja Raamatun kertomukset ovat totta, niin niiden täytyy jotain korvikkeita etsiä itselleen. Mutta meillä on todellisia supermiehiä. Niin kuin mä oon sitä kertonut kaikesta, meillä on Simpson, joka otti kokonaisen kaupungin portin ja vei matkamuistoksi eukolleen. Ajatellaan, kuinka hankala olisi olla Simpsonin vaimona. Omaan kotiinsa ja takapiha oli varmaan täynnä. Jos meillä olisi tämmöinen mies, niin siellä olisi varmaan tuomiokellot ja sitten pari eduskuntatalon pylvästä voisi olla siellä.
Sitten muutama muu, ehkä Sibeliuksen nämä monumentit. Niin siinä varmaan kuka tahansa vaimo hermostuu, että enäähän ukkokulta enää voi näitä takapiha on jo täynnä. Mutta tää oli todellinen supersankari. Ehkäpä Simpsonin vaimo kylläntyikin tähän näiden matkamuistajien kokoamiseen. Mistähän me sitä niin kuin sivuasioita tiedetään. Sai viimein tarpeekseen. Niin uskotaan, että Jumalan voima on nyt ja tässä. Sama Simpsonin voima. Eihän omalla voimallaan niitä pylväitä nostellut. Vaan hän nosti Jumalan voimalla. Ja mä oikein joskus itselleni keräsin tämmöisen listan, että mitä kaikkia yliluonnollisia voimia on tapahtunut. Hän löi aasin leukaluulla 1000 miestä kumoon. Miksi me sitten pelätään, että terrorismi on tuolla noin ja ei ne mitään voida. Meillä on superjumala. Hän kyllä pystyy pitämään yhden lentokoneen ilmassa, jos siellä jotakin tapahtuu. Ja mulla oli kerran rouva mukana evankeliumin matkalla pelkästään hirveästi lentämistä. Niin mä sanoin, ja pidä mua kädestä, että mulla on aina sun lentopelko ja ahtaan paikan pelko, muuten on ihan ihminen. Niin mä sanoin, että kuule, kun minun seurassa matkustat, ei tarvitse pelätä mitään, pirutelkää minua. Niin sä oot maailman turvallisemmassa lentokoneessa. Erään kerran, kun mä tulin Euroopasta, niin kapteeni tiedotti, että täällä on nyt näitä ilmakuoppia tulossa, että laittakaa turvavyöt. Ja ne oli aika pahoja. Kone meni ja sitä kesti noin 6 tuntia. Niin, no se meni sitten ohi jonkun ajan kuluttua. Mutta kun mä tulin Australiaan takaisin, niin eräs mun esirukoilija sanoi, että mitä sinulle sattui näiden 6 tuntien aikana. Mä sanoin, en mä tiedä. Ai niin, mä olin lentokoneessa, joo. Näitä oli Karpattivuoren kohdalla vai missä. Mutta oli kovat nämä turbulenssit, että oli kovat nämä ilmakuopat, että miten niin. No kun hänelle yhtäkkiä Herra herätti hänet esirukoilemaan. Ja hänelle tuli ilmestys. Ja siinä oli lentokone. Ja se heilui hirveästi. Ja se oli tosi paha asia. Ja kun minä aloin rukoilemaan, niin minä näin 2 isoa enkeliä, jotka oli isompia kuin lentokone. Ne vetivät kummastakin siivestä kiinni. Ei heilunut enää. Mä ajattelin, että vau. Esirukoilijat herätettiin tämän tähden. Eli eihän meillä ole mitään pelkäämistä. Me mennään vaan herätyksessä eteenpäin. Ja kun mä katselen tätä joukkoa, ja minä tiedän mistä kaikkia te olette tulleet, varmasti eri puolilta Suomea, niin mulle tulee sellainen tunne, että en mä usko, että herätys alkaa Helsingistä. Anteeksi helsinkiläiset. Mutta te olette vähän niin kuin itseänne täynnä. Teillä on nenä ollut vähän tuolla yläpuolella. Te olette saaneet kaikki parhaimmat julistajat. Mutta mitään ei ole tapahtunut. Sana on julistettu 30-40 vuotta teille ja ei ne julista, että tänne on Keski-Suomeen viitsineet lähteä. Mitä olette tehneet? Istuneet kirkon penkillä. Jumalasta tehty pahvikuva. Jumala on elävä. Mutta täällä jytisee. Te kun lähdette eri puolille, mistä te olettekaan, niin täällä on iloinen sydän ja ihmeellinen sydän ihmisessä, avoimet taivaat. Ja silloin kun on avoimet taivaat, niin silloin ihmeitä alkaa tapahtumaan. Eikö niin? Ei niitä tapahdu vaan Anne Miettiselle, vaan teille niitä tapahtuu, kun vaan lähdette liikkeelle. Eihän hyvänäkään sairas voi parantua, ellei te lätki sitä kättä niin siihen sairaan päälle. Mistä se tietää, että voi parantua? Ja mistä sinä tiedät, että se sairas voi parantua, ellei sä kokeile? Ethän sinä, ei tässä kädessä yhtään mitään ole. Mutta Jumala laittaa käden sinun kätesi päälle. Ja ihme ja merkki tapahtuu. Jos siellä Filippiineillä rammat nousevat pystyyn ja rampoja lapsia parantuu ja kasvaimet häviävät, niin miksei sitten täällä? Se on vaan siinä, kun me istutaan vaan kirkon penkille. Me ollaan lämmitetty siitä ihan tarpeeksi, niin on kuoppa. Lähtekää liikkeelle. Sitä paitsi se on terveellistä meidän fysiikalle vähän tämmöinen liikkeelle. Huudatte Herran puoleen, niin varmasti alkaa tapahtumaan. Kun te oikeutte täyteen Herran henkeä, onko se tutinoita tai vatinoita tai mitä tahansa, niin antakaa pala ulospäin sen. Te olette niin täynnä jo, että nenästä pulssua yli. Se on sitä varten annettu, että te siunaatte muita ihmisiä. Lisää tulee. Jos teillä on vähän kuiva olo, se johtuu siitä, että te olette niin täynnä, että te hörskytte vaan, mutta mitään ei enää niin kuin tapahdu.
Mutta kun te annatte, niin tulee vielä voimakkaampaa lientä. Nyt teidän pitää moottorit putsata, tulpat uudistaa ja öljyt vaihtaa. Niin silloin käytte autonne paljon paremmin. Ha! Mä innostun taas. Eräs Jumalan nainen, niin ihan tässä hiljakkoon sanoi, että hän kertoi nähneensä avoimen ilmestyksen, jossa hän näki enkelin avoimen kirjan kanssa. Ja tästä kirjasta muodostettiin niin kuin Jumalan sanasta miekka. Ja tämän miekan alle hän näki saatanan vaipuvan. Wow. Että me voidaan ottaa takaisin se, mikä saatana on ryöstänyt meiltä. Meidän on käsketty ottaa takaisin, mikä saatana on ryöstänyt meiltä. Et ei aina vaan nauta, että se on vienyt meiltä sitä, se on vienyt meiltä. Otetaan takaisin. Sillä Jumalan sana sanoo, että Herra antaa takaisin kaiken. Hän tuo takaisin, mikä syösirkat ja kato on ryöstänyt meiltä. Astutaan sinne luvattuun maahan. Itse asiassa me ollaan siellä, mutta me ei vaan huomata sitä. Astutaan sinne ja omistetaan se itsellemme. Niin israelilaisetkin käskettiin omistamatta. Astutaan sinne, että tämä on mun maa. Aina kun mä astun jokin uuteen saareen tai uudelle alueelle, mä sanon, että otan tämän saaren Jeesuksen Kristuksen nimessä itselleni. Se on sillä siisti. Ja Jumala järjestää sitten nämä tapaamiset. Ja hän järjestää näitä yliluonnollisia ihmeitä. En minä pysty maata vapisuttamaan ja tuulta heiluttamaan ja niin päin pois. Vaan Jumala tekee näitä yliluonnollisia asioita vakuuttaakseen muille, että Jumala on elävä eikä vaan kiiltokuva. Ei se ole vaan Raamatun lehdillä kuvitettu Michelangelon teos. Vaan Jumala on. Ja mä haluan vielä muistuttaa, kerran oltiin Fransuan kanssa, en muista enää missä, oliko siellä jossakin Britanniassa, niin meidät kutsuttiin erään profeetan luokse. Hänellä oli iso maalaistalo rukoilemaan ja sinne oli tullut jostakin Australiasta, kun oli tullut yksi profeetta ja muutamia tämmöisiä profetallisia henkilöitä. Aina se on kiva tavata, eikö niin, siellä kokousten välissä. Ja mentiin sinne ja päätettiin, kun meitä on näin paljon tässä yhdessä, niin pidetään rukouskokous. Ja semmoinen vapaus oli siellä, että eihän tässä tarvitse niinku pelätä, että maine menee. Niin François soitti kitaraa ja me alettiin rukoilemaan ja ylistämään. Niin yhtäkkiä kun ja tuuli tuli sinne taloon. Ensin me pelästyttiin, että mikä täällä oikein tapahtuu. Ja mä kysyin tältä talon emännältä, että onko täällä joku tornado, onko täällä joku vuotava paikka tässä talossa. Että ei varmasti meidän talossa vuoda mikään eikä tuuli tule sisään. Mä ajattelin, että wow, mikähän se sitten oli. Nyt keskeytettiin tämä ylistys. Me aloitettiin taas ylistämään. Ja taas kuului humina. Ja tuuli kiersi sen paikan. Se oli Jumalan tuuli, joka oli mielistynyt siihen ylistykseen. Ja voitte uskoa, että sen jälkeen kyllä ylistyskään ei ollut mitään piipitystä. Että Jumala tähän pieneen ryhmään ilmestyy. Jumala voi ilmestyä teillekin. Ja tämä sama ilmestyi kerran mulle kotona, tästä nyt on muutama vuosi aikaa. Mulla oli semmoinen pikkuinen minimäyräkoira ja se aina seurasi mua kaikkialle. Niin mä olin vaan ihan pyykkiä viemässä alakertaan. Sitten mä päätin, että ai niin joo, ihmiset on pyytänyt rukoilemaan mun sitä ja tätä. Ja mulla oli sitten, mä kirjoitin niistä listaa. Mä olin, tytään se viedä läpi. Siunaa minä tätiä ja Kalle sitä ja bla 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 bla. Tässä on sitä sitten mentiin sitä läpi. Kohta mä oon lopussa. Ja yhtäkkiä tuuli tuli sisään ja se kiersi kahdeksikkoa minun ympärillä ja koiran karvat nousi pystyyn. Ja verhot meni vaakasuun, mutta oho, tornado näköjään tuli, että mulla oli joku ikkuna auki. Kaikki ikkunat oli kiinni. Mä juoksin ulos, lehtikään ei liikkunut. Jumala päätti tulla vierailemaan. Nyt olikin toinen sävy sitten. Kiitos, rakas isä, että sinä sitä hilkasitakin. Eikö hilkata ja siellä siunaat. Kiitos isä. Joo. Ja sitä Stantonissa täytyy voisi kyllä se reuman parantaa. Ihan erilainen tyyli tuli siihen rukoukseen. Jumala kuulee jokaisen sanan. Ja välittää kaikesta. Jumalan tuuli on mahtava. Eikä hän katso, että onko se arvollista nyt tulla vierailemaan tuon miettiskän luona. Vähän tulee arvaamattomalla hetkellä. Eli ole varuillas. Meillä on myös pari kertaa kokouksessa maa alkanut järisemään. On tullut hiljasta.
Ja sen jälkeen se on Herra armahda. Katumus on tullut heti. Ja se pistää vähän vauhtia rukouksiin. Jumala ilmoitti, että hei kaverit, mä olen täällä, mä kuulen kaikki mitä te puhutte. Nyt loppu kuulen ne alennusmyyntien, missä sitä on ja missä ei. Nyt alettiin rukoilemaan. Jumala vierailee meidän luonamme. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja sen takia nykyinen nuoriso, joka ei varmasti tunne Jumalaa, jotka tuolla kadulla vaeltelevat, koska me ollaan tehty Jumalasta semmoinen toimimaton pahvikuva, joka vierailee meitä häiritsemässä vaan pääsiäisenä ja jouluna. Tai pääsiäispupuna. Vaan Jumala on todellinen ja elävä. Jos me ymmärrettäisiin, että Jumala on todellinen ja elävä, niin silloin me uskottaisiin myöskin, että tänä hetkenä, juuri tässä ja nyt, joku parantuu tässä. Sillä Jumalan kirkkaus käy täällä näin ja parantaa niitä, jotka ovat sairaita. Koska Jumalan sana parantaa, hän on sana. Että ottakaa vastaan se parantuminen nyt. Ottakaa vastaan. Jos jollakin on vatsakipuja tässä, niin laittakaa kätenne nyt. Mulla on nyt jollakin on vatsakipuja, se ei ole minä. Niin laittakaa kätenne vatsan päälle. Niin Jumalan käsi koskettaa teitä ja te näette, että ei tarvitse kenenkään koskettaa. Vaan Jumala tekee sen. Ja jos teillä on jotakin niin kuin luuvaivoja tällä hetkellä, että kipua ja kolotusta, niin Jumala laittaa kätensä sinun luittes päälle. Ja parantaa sinun kivut ja kolotuksen. Koska sitä varten hän on antanut sen pyhän hengen voimansa. Hän haluaa meille terveyttä. Hän haluaa, että te pirteinä ja terveenä lähdette. Ja teillä on todistus teidän suussa, että Jumala on minut parantanut. Onhan teillä monta muutakin todistusta, ei se vaan siitä kiinni ole. Mutta se, että ei aina odoteta, että tullaan tänne eteen ja sitten siellä tapahtuu jotakin, vaan Jumalan voima on täällä kaikkialla. Hänen kirkkautensa on täällä kaikkialla. Mä rukoilen, että Jumala oikein nostaisi Suomesta niitä Evan Robertsia ja näitä herätyksen kaltaisia miehiä ja naisia, jotka ei häpeä Jumalaa, vaan lähtevät voimalla julistamaan Jumalan sanaa. Voima tulee väkevämmäksi, kun sinä avaat suusi. Mä oon itse todennut tämän näin. Joka kerta, kun mä avaan suuni, voitelu alkaa täyttämään minut. Joka kerta, kun mä siunaan ihmisiä, lasken käteni ihmisten päälle, enemmän voitelua tulee. Ja asioita alkaa tapahtumaan. Ja mä uskon, että Jumala on laittanut mut esimerkiksi siitä, että kuinka yksi pieni ruohonjuuritasolla tekevä nainen voi tehdä jotakin. Aiheuttaa herätyksen jossakin toisella puolella maapalloa, kuka lähtee. Ja ettei halveksi näitä pieniä lapsia, koska lasten kautta aikuiset ovat tulleet uskoon. Siellä tuli palaa kaikki alla. Ja mä oon uskossa tehnyt kaikkea. Nyt varmasti, jotka ovat lukeneet uutiskirjeitä, niin viimeisenä ostoksena on kalastusalus. Mä rupesin funtsaamaan, että kun nämä kaverit ei tee töitä täällä, niin mä että miksi teette töitä ja niillä on aina nälkä. Ja sanoin, että no, me osataan kalastaa, mutta kun meillä ei ole kalastusalusta. Mä sanoin, mikä siinä? Ostetaan kalastusalus. Ei mulla rahaa mulle ollut. Tuli Australiaan, niin raha järjestyi. Ja mä itse ajattelin sitä, että vau, kohta se leviää ympäri rannikkoa, että mulla on kalastusalus. Kohta mulla on monta kalastusalusta, niin onko mä onassis sitten? Sitten mulla on jo laivasto. Sitten mä voin mennä tuonne parempiin piireihin. No on tietysti vaatimattomia laivoja, mutta sitä tarvitse sanoa. Ja kun erässä kylässä ollut vettä, niin mä tehdään pumppukaivo. Mikäs siinä? Mulla on rahaa ollut, mutta sekin järjestyy. Kun Jumala antaa ideoita sinulle, niin se järjestyy. Australiassa oli tämmöinen kaveri, joka oli huumeita käyttävä ja siitä ei ollut yhtään mihinkään ja perhe oli jo mennyt sen sileen tien ja eivät ne sitä enää välittäneet. Ja joku tuli julistamaan hänelle evankeliumissaan. Ja hän otti sen vastaan, että eihän tässä enää mitään menetetä. Niin Jumala kosketti häntä ja hän pääsi näistä riippuvaisuusoireista pois. Sitten hän ajatteli, että mitäs mä nyt teen, kun mulla ei ole ammattia ja mulla ei ole yhtään mitään. Hän sanoi, että istui siellä puualla ja ihmetteli puistossa, että mitäs tästä eteenpäin. Perhe on mennyt, kaikki on mennyt, eikä mulla ole mitään toimeentuloa, eikä mulla ole mitään ammattia. Niin yhtäkkiä Jumala antoi hänelle ilmestyksen. Hän edes tiedä, mikä ilmestys oli. Hän näki huumeneulan, ison huumeneulan. Hän näki, että se neulaosa painui itsestään sisään. Se oli sitä aikaa, kun huumeneulua oli noissa puistoissa ja lapsetkin saattoi jalkansa laittaa niihin sairaaloissa. Saattoi sairaanhoitaja vahingossa pistää piikin
että en itsestään pannut sisään. Niin Jumala näytti hänelle näin yksinkertaisen asian, kun hän oli huumeneulijan kanssa vähän taklaillut, että tässä on keksintö. Kun teet tämän ja tämän osan, niin se painuu itsestään käytön jälkeen sisään. Hän oli tuolta pystymetsästä, ei häntä ollut kukaan opettanut, että ensin pitää 5 tähden raamatukoulu käydä ja sitten ja tätä. Vaan hän otti 3 tonnin lainan ja teki prototyypin. Ja meni kauppaamaan tätä sitten niin kuin näille, jotka nyt keksintöjä niin patentoidaan. Ja he hyväksyvät tämän näin. Ja tänä päivänä tämä mies, niin sillä on $1 miljoonan bisnes ympäri maailmaa. Kaikki sairaalat käyttävät hänen huumeneulijansa. Ensimmäisen tilauksen, kun hän sai, se oli 300 000, perhekin tuli sitten takaisin. Niin hän oli luvannut, että hän antaa ensin hedelmänä kaiken Herralle. Ja kun hän sai tämän 300 000, niin hän sanoi, että nyt hän antaa kaiken Herralle, ja vaimo oli suivaantua ja sanoi, että nyt on lopullisesti pallot mennyt sekaisin tuolla päässä. Mutta hän antoi sen. Ja hän sanoi, että oli 2 viikkoa, että itsekin rupesi ajattelemaan, että kun ei ole leipää, ei ole maitoa eikä mitään, tekikö hän nyt ihan niin kuin hullusti. Mutta hän tiesi sydämessä, että kun hän antaa niin kuin esikoisuhrina kaiken, hän on luvannut tämän, hän täytyy pitää lupauksensa. 2 viikkoa hän on eli tämmöisessä jännityksessä ja luottaa Jumalansa, että Herra pitää omistaan huolen. Ja tämän 2 viikon jälkeen hän sai USAsta $7 miljoonan tilaus. Wow. Ja mä uskon, että me eletään tämmöistä aikaa nyt, että Jumala antaa uskoville tämmöisiä ideoita ja kohottaa uskovia taiteilijoita, antaa luoville ihmisille kirjailijoille aiheita ja hengellisiä uusia kirjoja syntyy, hengellisiä lauluja syntyy, nuotteja annetaan tuolta taivaasta ylhäältä, uutta musiikkia syntyy, liikemielelle annetaan bisnesideoita. Mä uskon, että me eletään tätä aikaa. Ja miksi? Jos suuri herätys tulee, me tarvitaan varoja. Ei voida lähettää evankelistoja eikä tehdä sitä evankelistan työtä, ellei ole varoja. Ei ne sinulle itsellesi ja ahneudellesi ole tarkoitettu. Jumala siunaa antaa, mutta se ahneutta siunaa. Mä uskon, että me lähestytään ja nyt on jo tämä aika. Ainakin meillä Australiassa on tätä tapahtunut ja uskon, että muuallakin. Meidän ei tarvitse ihmetellä, että mitä lamaa tuolla on. Jumala pitää meidän tarpeistamme huolta. Ja tämä mä halusin sanoa teille, että jos sulla on jotakin ongelmia ekonomisella alueella tai sairaudessa, niin usko, että Jumala on nähnyt kaiken jo edeltä, aikoja alusta. Hän tietää jokaisen liikkeen, jokaisen askeleen, mikä sinä otat, mitä sinä huolehdit, mitä huomenna tapahtuu. Hän tietää, hän on valmistanut sen jo. Mutta monta kertaa hän niin kuin kokeilee sinua, että mikä sun uskosmitta on. Koska se hioo meitä, se valmistaa meitä niin tuleviin tehtäviin. Ei hän lähetä tuleviin tehtäviin sinua, ellet sinä ole valmis. Ellet sä todellakin uskot, mitä ikinä tapahtuu minun elämässäni, niin Jumalalla on poispääsy valmistettuna jo siitä. Ei ole sairautta, josta hän ei voi sinua vapauttaa. Ei ole mitään, josta Jumala ei voisi ihmettä tehdä. Sillä hän on suuri, voimallinen ja väkevä. Tämä mä halusin sanoa sinulle, ei mitään muuta tänä iltana. Amen! Amen.